Moi! Tärkeä osa akatemiatutkijahakemusta on osio nimeltään ansiot ja pätevöityminen. Me akatemiassa kutsutaan sitä joskus nimellä narratiivinen CV. Siinä pääset avaamaan sanallisesti motivaatioitasi, mielenkiinnon kohteitasi ja konkreettisia tulevaisuuden suunnitelmiasi. Mutta eikö riitä, että hakemuksessa on jo mukana perinteinen CV? Miksi sitä pitää erikseen avata? Osana vastuullista tutkijan arviointia hakemuksen arvioijat haluavat kuulla CV:n lisäksi myös henkilökohtaisesta tutkijan polustasi. Mitkä ovat juuri sinun urasuunnitelmasi ja kuinka ajat pätevöityä tutkijana? Muista pyrkiä konkretiaan, niin erotut joukosta. Voit käyttää pohdintasi tueksi mallipohjaa, josta löydät ohjaavia apukysymyksiä. Jos sinulla on pulmia pätevöitymisen kuvaamisessa, ole meihin yhteydessä Helpdeskin kautta. Menestystä hakuun!